Tuomoranto, täällä on pieniä lapsia rakentelemassa Legoja paljon. Kerro vähän tarkemmin, mikä tämä Lego-tapahtuma oikein on. No, Lego-tapahtuman idea on se, että me järjestetään puitteet yrityksenä ja sen jälkeen kutsutaan tänne osallistujia rakentamaan tätä tapahtumaa, eli muut luo tälle tapahtumalle sisällön. Täällä on yksittäisiä näytteille asettajia, jotka tuo omia kokoelmia näytille. Sen lisäksi täällä on eilen lauantaina ihmiset saanut vapaasti rakentaa rakennuksia, jotka on nyt koottu sitten Lego-kaupungiksi. Miten yleensä, onko Suomessa paljon Lego-harrastajia? No, nyt kun näitä tapahtumia on järjestänyt, niin voi sanoa, että kyllä niitä on. Ja täällä on esimerkiksi Suomen niin sanotusti virallinen Lego-harrastajien yhdistys, eli Palikkatakoma paikalla, jossa on nuorimmat varmaan noin 12-vuotiaat ja vanhimmat keski-ikäisiä, ja siellä on monia kymmeniä jäseniä. Millainen ikäryhmä on, niin kuin, missä on suurin kävijämäärä, minkä ikäisissä? No, keskimäärin täällä käy lapsiperheitä, ja sitten on taas, saattaa olla niin, että innostuneimpia on ne isät ja äidit, ja lapset on mukana, mutta kyllä tämä on kuitenkin koko perheen tapahtuma. Onko niillä isillä lähtenyt sitten pienestä asti se Lego-harrastus ja sitten ne jatkaa sitä edelleen? Joo, kyllä tässä on aistittavissa semmoinen pieni nostalgiahuuma, että tullaan katsoa Legoja, joita on ollut itsellä 20-30 vuotta sitten. Miten on sulla itsellä millainen Lego-tausta? No, mä oon rakentanut ihan lapsesta asti ja tuolla vanhempien kotona mulla on huoneellinen Lego ja sanotaan näin. Miten onko, miksi tämä valittiin tämä Energia-areena tapahtumapaikaksi täällä pääkaupunkiseudulla? No, Etelä-Pohjanmaalla meillä on nyt 5 kertaa ollut tapahtuma ja se todettiin, että se alkaa polkea siellä vähän paikallaan, niin haluttiin uusi yleisö ja vähän isommalla niin kuin paikkakunnalla, ja Vantaa sitä kautta sitten järjestyi. Täällä oli hyvä halli ja hyvät liikenneyhteydet. Miksi tänne sitten kannattaa tulla katsomaan Lego-rakennelmia? No, sen lisäksi, että täällä on Lego-kaupunki, jonka rakentajat on tehnyt paikan päällä, niin täällä on myös muuta toimintaa. Esimerkiksi arkkitehtuurikoulu pitää työpajaa, jossa arkkitehtuurin ammattilaiset ohjaa Lego-rakentamista ja siitä syntyy semmoinen kollektiivinen teos.